Tervehdys kaikille kosmisen mikrofonin kuuntelijoille ja tervetuloa mukaan. Tervehdys myös minun puolestani. Tänään meillä on aiheena jotain todella suurta. Voisin sanoa, että mennään ihan ihmisyyden ytimeen. Joo, ei ehkä sen vähempää. Sä oot koonnut meille ihan poikkeuksellisen paketin lähteitä, jotka pyörii kaikki yhden kysymyksen ympärillä. Mitä on kosmisen tietoisuuden herääminen? Juuri niin. Eli mistä me oikein puhutaan, kun joku mainitsee sen ykseyden tunteen maailmankaikkeuden kanssa? Miten sellaiseen tilaan päästään? Ja ehkä tärkeimpänä, mitä se tekee ihmiselle? Ja tämä sun aineistos on siis, tässä on kaikkea. Vanroja mystikan klassikoita, sitten tämä Richard Morris Paken klassikkoteos, uutta neurotiedettä, suomalaista pohdintaa ja jopa kurkistus Kolumbian alkuperäiskansan maailmaan. Aika laaja kattaus, joo. Tässä on niin paljon pureksittavaa, että aloitetaan heti. Käydään läpi, mitä nämä lähteet meille paljastaa. Lähdetään liikkeelle. Okei, otetaan heti härkää sarvista. Ihan se peruskysymys. Mitä tämä kosminen tietoisuus ylipäätään on? Sun päälähde toi Paken kirja kuvaa sen aika mahtipontisesti. Todellakin. Ihmisen henkisen kehityksen seuraavana askeleena. Siis ei mikään ihan pieni juttu. Ei todellakaan. Ja on tosi tärkeää ymmärtää, että Paken mielestä se ei ole vain joku filosofinen ajatus. Vaan se on suora henkilökohtainen kokemus. Hän kuvaa sitä ihan ekstaattiseksi valaistumisen tilaksi. Okei. Siinä hetkessä ihminen tajuaa paitsi oman kuolemattomuutensa, myös sen, että koko universumi on elävä ja pohjimmiltaan hyvä. Eli se erillisyyden tunne katoaa. Juuri se. Se oma pieni minä häviää ja tilalle tulee syvä yksyys kaiken kanssa. Ykseys. Tuo sana tuntuu nousevan ihan jatkuvasti, mutta sillä on varmasti muitakin nimiä. Muistan, että yhdessä sun lähteessä, siinä kirjeenvaihdossa Freudin kanssa, Aivan. kirjailija Romain Rolland käytti yhtä aivan loistavaa termiä. Joo, hän kutsui sitä valtamerelliseksi tunteeksi. Just se. Se on niin kuvaava. On todella. Se tunne ikuisuudesta, jolla ei ole rajoja. Vähän niin kuin vesipisara, joka yhtäkkiä tajuaa olevansa osa koko valtamerta. Ja tämä sama perusajatus toistuu esimerkiksi sinne sun suomalaisessa lähteessä Jaakko Muhosen kirjassa. Hän puhuu ihan vain ykseydestä. Okei. Ja hän asettaa sen vastakohdaksi jollekin. Joo, mielen normaalille toiminnalle, joka on jatkuvaa jakamista ja analysointia. Ykseyden tilassa taas vallitsee harmonia, rakkaus ja luovuus. Tämä on kyllä uskomatonta, miten sama idea löytyy ihan täysin eri kulttuureista. Mulle jäi erityisesti mieleen se maininta siitä Kolumbian kokikansasta. Aivan. Se on niin kaukana länsimaisesta filosofiasta kuin voi olla, mutta sielläkin on tämä sama ydinajatus. Just niin. Ja se tekee tästä ilmiöstä niin kiehtovan. Kokikansa puhuu alunasta. Aluna. Joo. Ja se ei ole heille mikään jumala tai paikka, vaan enemmänkin eräänlainen kosmisen mielen prosessi. Eli siis miten se toimii? No, heidän uskomuksensa mukaan aluna on se alkuperäinen tietoisuus, joka ajattelee maailman olemassa olevaksi. Wow. Se on kaiken elämän ja älykkyyden lähde. Eli kun he on yhteydessä alunaan, he on yhteydessä kaiken luomisen perustaan. Se on heidän versionsa siitä valtamerellisestä tunteesta. Selvä. Eli kyseessä on selvästi yleismaailmallinen kokemus, jolle on vaan annettu eri nimejä. Nimenomaan. No tämä herättää heti seuraavan kysymyksen. Miten tähän tilaan sitten päästään? Sun lähteessä oli kokoelma erilaisia karttoja samaan paikkaan. Joo, ne on vähän kuin eri reittejä samalle vuoren huipulle. Se mystiikan antologia kuvaa niitä perinteisiä polkuja tosi kauniisti. Otetaan joku esimerkki. No, vaikka islamilaisessa sufismissa on käsite samaa. Samaa. Joo, se tarkoittaa musiikin ja runouden kuuntelemista, mutta se ei ole viihdettä, vaan syvä henkinen harjoitus. Aivan. Se voi johtaa ekstaasiin, jossa ego unohtuu ja koetaan sielun liukeneminen jumaluuteen. Hetkinen, eli toisessa perinteessä kadotetaan itsensä musiikkiin. Entäs vaikka juutalainen mystiikka? Sielläkin oli jotain vastaavaa. Kyllä. Siellä vastaava juttu on devekut, joka tarkoittaa kirjaimellisesti Jumalaan tarrauttumista. Tarrauttumista. Jop. Se saavutetaan jatkuvan rukouksen ja meditaation kautta. Siinä oma ajatus ikään kuin yhtyy takaisin sen lähteeseen.
Ja sitten on tietysti buddhalaisuus ja nirvana. Nirvana on tuttu sana, mutta mitä se tässä kontekstissa tarkoittaa? Usein sen ajatellaan olevan jotain tyhjyyttä. Ja sitä se tavallaan onkin. Se on sammumisen tila. Halujen, vihan ja harhan sammumisen. Eli rauha. Syvä, sanaton rauha ja ei itsen kokemus. Joten kuten huomaat, vaikka tavat ja kuvaukset eroaa, lopputulos on aina sama. Oman tienen minän rajojen ylittäminen. Nämä on näitä perinteisiä polkuja. Mutta sitten sun lähteissä oli tämä toinen puoli. Modernimpi ja ehkä vähän räjähtävämpi. Aivan. Puhutaan kuolemanrajakokemuksista ja psykedeeleistä. Ne ei kuulosta kovin seesteisiltä. Eivät todellakaan. Ja tässä tiede astuu kuvaan. Se tieteellinen artikkeli kuolemanrajakokemuksista on tosi valaiseva. Mitä se kertoo? Se vertailee niitä kokemuksia esimerkiksi DMT:n tai psilosybiinin aiheuttamiin tiloihin, ja ne yhtäläisyydet on ihan hätkähtäviä. Kuten? Molemmissa ihmiset raportoi erillisyyden tunteen katoamisesta, ajattomuudesta ja syvästä yksyydestä kaikkeuden kanssa. Siis hetkinen. Eli meidän aivomme voi tuottaa vuosikymmenten harjoitusta vastaavan kokemuksen ihan spontaanisti vaikka onnettomuudessa. Se on se mullistava ajatus, joo. Ja avainkäsite tässä on egon hajoaminen tai ego dissolution. Eli egon liukeneminen. Just niin. Sitä termiä neurotiede käyttää kuvaamaan juuri tätä ilmiötä. Minän ja ympäristön välisten rajojen hämärtymistä. Kun aivojen oletusverkko, joka ylläpitää meidän minäkuvaa, hiljenee, niin tämä yksyyden kokemus pääsee esiin. Juuri näin. Ja tutkimukset osoittaa, että juuri sen kokemuksen voimakkuus ennustaa niitä pitkäaikaisia positiivisia vaikutuksia. Okei, mutta tähän on pakko tarttua. Voisiko joku kyynikko sanoa, että tämä on vain aivojen kemiallinen hätäreaktio? Miten lähteet erottaa aidon henkisen kokemuksen biologisesta häiriötilasta? Todella hyvä ja tärkeä kysymys. Lähteet ei kiistä sitä biologista perustaa, päinvastoin. Okei. Erona on kokemuksen sisältö ja erityisesti sen seuraukset. Pelkkä hallusinaatio ei yleensä johda pysyvään positiiviseen muutokseen persoonanalissa. Mutta nämä kokemukset johtavat. Juuri niin. Ihmiset palaavat niistä muuttuneina ja se tekee niistä niin merkittäviä. Ne eivät ole vain satunnaista aivokohinaa. Kiehtovaa. Mutta useimmille meistä se ei varmaan tapahtu noin dramaattisesti. Kertooko lähteet jotain siitä, miten tätä voisi tietoisesti tavoitella arjessa? Kyllä. Ja tässä palataan takaisin Bakkenen ja Muhosen kaltaisten ajattelijoiden pariin. Eli siihen rauhallisempaan polkuun. Juuri niin. Meditaatio, mindfulness, luonnossa oleminen, itsetuntemuksen lisääminen ja nykytiede tukee tätä. Ne aivokuvantamistutkimukset osoittaa, että meditaation aikana aivojen tunteisiin ja muistiin liittyvät alueet aktivoituvat voimakkaasti. Eli hetkinen, aivot eivät ainoastaan koe jotain, vaan ne myös tallentavat sen. Aivan. Kokemus siis käsitellään paitsi tunteena, myös tallennetaan osaksi pitkäkestoista muistia. Siksi se jättää niin pysyvän jäljen. Se integroituu osaksi sitä, kuka sä olet. Okei. Tämä johtaa meidät loogisesti viimeiseen isoon kysymykseen, eli mikä on se lopullinen vaikutus? Millaiseksi elämä muuttuu tällaisen kokemuksen jälkeen? Bakken kuvaus kuulostaa melkein utopistiselta. Moraalinen kovotus, syvä ilo, universaali rakkaus. Onko tällä mitään nykyaikaista vastinetta? On, ja se onkin tässä se kaikkein hätkähdyttävin osuus. Kun katsotaan niitä tutkimuksia kuoleman rajakokemuksista ja psykedeeleistä, ihmiset raportoi täsmälleen samoista asioista. Mutta modernilla kielellä. Juuri niin. He kertovat tulleensa pysyvästi epäitsekkäämmiksi ja myötätuntoisemmiksi. Kuoleman pelko vähenee tai katoaa. Ja materialismi. Sen merkitys vähenee. Raha ja status eivät enää tunnu niin tärkeiltä. Tilalle tulee yhteys muihin ihmisiin ja luontoon. Kokemus on siis aidosti transformoivaa. Se positiivisen psykologian tutkimus tuki tätä myös. Siinä todettiin selvä yhteys empatian, kiitollisuuden ja onnellisuuden välillä. Täsmälleen. Se on kuin jatkumo. Toisessa päässä on nämä elämää mullistavat kokemukset ja toisessa arjen pienet hetket, kun tuntee syvää yhteyttä. Vaikutus on sama, voimakkuus vain vaihtelee. Juuri niin. Ja tämä muuttaa jopa meidän suhdettamme tietoon. Miten niin? Miten ykseyden kokemus muuttaa suhtautumista faktoihin?
Tässä se Jaakko Muhosen ajatus on todella terävä. Hän kirjoittaa, että siirrymme faktojen keräämisestä, eli tiedosta, niiden luovaan soveltamiseen, eli tietoisuuteen. Okei, eli mielen analyyttinen puoli väistyy. Se väistyy taka-alalle ja tilalle tulee se, mitä voisi kutsua sydämen viisaudeksi. Arvokkaimmaksi tiedoksi ei tulekaan se, mitä voi mitata, vaan se, mikä edistää yksöyttä ja harmoniaa. Vau. Eli ei enää mitä tiedän, vaan miten elän sen mukaan, mitä ymmärrän. Juuri niin. Se on siirtymä päästä sydämeen. Mitä tästä kaikesta siis jää käteen? On ihan selvää, että tämä ykseyden kokemus, kutsuimmepo sitä miksi hyvänsä, ei ole mitään huuhaata. Ei todellaankaan. Se on perustavanlaatuinen inhimillinen mahdollisuus. Ja sitä tiede nyt vasta alkaa ymmärtää. Kyllä. Ja ne polut sinne on uskomattoman moninaiset. Ne vaihtelee muinaisten perinteiden hiljaisesta harjoituksesta aina modernin elämän äkillisiin mullistaviin kokemuksiin. Mutta määränpää on sama. Määränpää ja sen vaikutukset ihmiseen näyttävät olevan hämmästyttävän samanlaisia kaikkialla. Jätetään sulle, hyvä kuuntelija, vielä viimeinen iso ajatus pohdittavaksi. Nämä lähteet vihjaavat, että tässä ei ehkä olekaan kyse vain yksilön mielenrauhasta. Vaan jostain paljon suuremmasta. Kyllä, ehkä jopa koko ihmiskunnan evoluution seuraavasta vaiheesta. Se on rohkea ajatus, mutta se nousee lähteistä. Richard Packe visioi tulevaisuutta, jossa tämä tietoisuuden muoto olisi ihmisille ihan yleinen. Ja se kogikansa. He uskovat, että heidän velvollisuutensa on ylläpitää yhteyttä alunaan, koska se tekee heistä koko maapallon tasapainon vartioita. Heille se on kollektiivinen vastuu. Joten viimeinen kysymys sinulle on tämä. Voisiko tämän yksyyden tunteen vaaliminen olla enemmän kuin vain henkilökohtainen matka? Voisiko se olla jotain, mikä on välttämätöntä meidän yhteiselle tulevaisuudellemme? Sitä kannattaa pohtia. Kosminen mikrofoni kiittää kuuntelusta. Kuulemisiin seuraavassa lähetyksessä. Hyvästi. Hyvästi.